Tiedätkö, mitä kaikkia talotekniikan valvojan tehtäviin kuuluu? Mitä tarkoittaa valvonnan suunnittelu? Se on prosessi, jolla ennakoidaan työmaan tarkastukset laadun varmistamiseksi. Millaisia asioita valvoja tekee rakennushankkeessa? No, valvojan työnkuva on aika laaja, mutta semmoisia päivittäisiä toimenpiteitä työmaalla on muun muassa laatupalaverit, asennustapatarkastukset, toimintakokeet ja tarkastusmittaukset. Miten valvojan ja urakoitsijan yhteistyö saadaan sitten toimivaksi? Kyllä avainasemassa on semmoinen selkeä ja avoin viestintä sekä selkeät roolit ja työnjako, jotta kaikki ymmärtää ne tavoitteet ja yhteisen päämäärän. Mitä hyötyä on valvonnan suunnittelusta asiakkaalle? Se takaa sen, että rakennushankkeeseen suunnitellaan ne toimenpiteet, joilla varmistetaan, että järjestelmät asennetaan suunnitelmien, määräysten, asiakkaan tarpeiden ja laatuvaatimusten mukaisesti. Sen avulla myös varmistetaan se, että valvonnan toimenpiteet ja kustannukset mitoitetaan sen rakennushankkeen tarpeita vastaavaksi. Kysy meiltä lisää valvonnan suunnittelusta ja valvojan tavasta toimia.